Nykyään puhutaan paljon työvaltaisista oppimisympäristöistä. Tämä on myös yksi PARIC-säätiön konkreettisista tavoitteista ja haasteista. Työvaltainen oppimisympäristö eroaa perinteisestä luokkaympäristöopetuksesta siten, että oppimisympäristössä korostuu oppijan oma aktiivisuus. Opiskelu tapahtuu pääasiassa oikeita töitä tehden. Opiskelu on kokonaisvaltainen ja pitkähkö prosessi lyhytkestoisten oppituntien sijaan. Opiskelijan tukena on työvalmentajia ja opiskeltavan alan asiantuntijoita. Työvaltaisessa oppimisessa, kuten muussakin opiskelussa, oppimista arvioidaan koko prosessin ajan. Työvalmentajat kannustavat, ohjaavat, valmentavat ja antavat rakentavaa palautetta oppijoille ja huolehtivat, että myös oppijat arvioivat oppimiaan tietoja ja taitoja. Osaaminen ja elinikäisen oppimisen avaintaidot saavutetaan prosessin aikana. Työvaltaisen oppimisen oppimis- ja osaamistavoitteet perustuvat kunkin alan ammatilliseen opetussuunnitelmaan.